ollaan tässä lähdössä makkaralle. Vähän paljon me ollaan syöty näitä kokonaisuudessaan näiden vuosien aikana makkaraa. Aika paljon ja vauhti vaan kiihtyy. Ja kilot häviää. Niin. No, mulla on nyt hirveästi pudonnut, mutta pitäisi varmaan... Ei noussutkaan. Ei kyllä noussutkaan, se seilaa sen 2 kilon väliä koko ajan. Se on parempi kuin 20 kilon väliä. Se olisi kamala, jos se seilaisi sitä. Niin olisi joo. Yhden vuorokauden aikana 20 kiloa. Tää mennään Nunnalaavulle. Siellä on semmoinen Daavidin tähti siellä läjällä siinä järvessä. Siinä on semmoinen kallio ja Nunnan. Tämähän on semmoista henkistä latautumista. Tämähän auttaa sitten taas jaksoa. Niin mä olisin jäänyt mielellään rellottaa sille sohvalle. Niinhän sä olisit, mutta mä pakotin sun tähtiin. Toivottavasti se nyt kannatti. Katsotaan miten tää reissu menee, jos sä rupeat kilpuilemaan, niin mä jätän sun sinne Nunnalaavulle. Jatkan siellä Netflixin kattomista. Makaat saatana siellä pakkasessa ja sateessa yksinässä. Kyllä. No näin tapahtuu. Olisiko täällä päin, kun me nyt ollaan täällä päin Suomeen mennään makkaralle, niin olisiko täällä mitään munkkikahvila? Mentiin tämmöiselle pienelle kinttupolulle ja kohta ollaan Orivedellä. Meidän mikään kinttupolku on. Kohta ollaan kinttupolku. Ei me vielä olla ruttiperillä. Vielä rupeaa huutaa sitä makkaraa. Tässä meni peura viimeksi tien yli tosta. Tässä kohtaa jossakin. Kannattaa olla varovainen jos tuossa. Täällä on tämmönen tyhjä kahvila. Ollaanko me nyt Orivedellä? Joo. Ei oo munkkeja siellä nyt. Ei oo mitään sulle munkkeja, äitelle munkkeja. Ei. Sulle munkkeja. Ei, siinä on joku, mikäköhän joku kunnan talo, en tiedä. Tää on asema. Aa, niin. Voisko, niin. Osa asuntoa asemarakennusta. Siinä on joku pupi Savia ravintola ollut ainakin joskus. Joo. Kato, tossa on tommonen. Siinä on se asema. Niin joo, tässä. Se on toiminnassa. Niin no, hieno asema. Mä tykkään tommosista vanhoista asemarakennuksista. Niissä on jotain vanhanaikaista. Semmoista tunnelmaa. Orivesi 4. Aha, eli tää nyt ei ollut tavallaan keskustaa. Ei, mutta Orivesi on tuolla vasemmalla. Joo. Jostain se on varmaan tullut. Kai siellä joku nunna joskus on käynyt pyörähtää. Ja aika jännä, että mä aloin puhumaan munkeista niin tällä reissulla. Tää on nyt ilmeisesti tämmönen päivä. Tää on nunnamunkkipäivä. Ja videon nimikin tuli selväksi. Niin. Nunnia ja munkkeja. Niin. Mikäs oli nunnakivi? Nunnalaavu. Vaan, mehän nähtiin silloin viime kesänä ihan aito nunna. Sehän yppäsi auton rattia ja lähti ajamaan. Niin nähtiin joo. Se on aika jotenkin ihmeellistä, kun ei ole koskaan nähnyt niin kuin livenä. Mä tuskin laitan tätä. Tietysti ihmiset tykkää jo vitosti sun videosta sitä jälkeen. Ei. Tämmöstä täällä. Eikö ole Herttasen näköinen mutka? Herttanen mutka. Täytyy vaan toistaa edelleen, että kyllä Suomi on kaunis maa. Että mitä ne norjalaiset tekee Suomessa? Niin. Suomestakin mielessä tää on kaunis maa, niin... Niin. No on, mutta tää on eri tavalla. Norjahan on ihan kertaa 1000 kaunis maa. Kato toikin mutka, miten nätti on. Ja sit me ihmiset asutaan tommosissa kasvukeskuksissa. Se on valitettavaa, kun yhteiskunta ajaa väkisin siihen suuntaan, kun sitten ei tiedä hevon vitsiäkään, niin ihmisiä ajetaan väkisin kerrostaloihin ja betoniviidakkoon. Ja koko ajan vähemmän valtio tukee ihmisiä, jotka asuu täällä vähän sivuissa. Niin täällä on kuitenkin... Täällä olisi ihanaa asua. Olisi omaa tilaa ja sitten olisi kaunista maisemaa. Ja, kyllä. Että, se on harmi, että tämä on mennyt tämmöisessä. Niin on. Että meitäkin on mitään 5,5 miljoonaa, niin kyllä täällä olisi lääniä. Niin kuin ei uskoisi, kun istuu Helsingin metrossa. Että Suomi on ollut kaikkea muutakin kuin... Järkyttävän paljon ihmisiä, mitkä ei ole käynyt Espoota kauemmin. Ne ei mistään musta mitään tiedäkään.
Niin on, mun isähän oli semmonen, että se, jos se ei se halunnut Kehä Kolmosen ulkopuolelle ollenkaan, että sit, kun hän joutui sitten menemään, niin tuli äkkiä takaisin. Joo. Niin on. Se oli stadilainen henkeä veren. Mistäköhän sekin johtuu? Niinhän mäkin olen näin henkeä veren Tampereella nyt. Nämä siinä kuitenkin, että Pirkanmaan ulkopuolella käy, että pitää käydä. Semmosta se. Mä nyt mulla on missä vaan. Mä jään eläkkeelle, niin mä muutan Saksaan. Niin, tuo lähtee Saksaan ajaa Tampereelle. Mun kannattaa et. Niin. Toivottavasti. Niin kyllä mä voin tulla käymään, mutta en ole koskaan niinku saksalaisesta kulttuurista, niinku, en mä niinku nahkahousuja, makkaramaisia. Että... Meidän nahkahousuja ruveta pistää päälle, mutta sen mä lyön vetoa, että kun sä käymään siellä, niin sä haluat sinne loppuelämäksesi. Mä en oikein siitä kielestä välitä, kun ei sitä. Ei tarvitse osata saksaa. Mites mä pärjätään suomen kielellä siihen? Englantia. Niin englantia, jos nyt haluaa puhua meille englantia. Minusta ainakin ihan hirvittävää, jos joku tulee kysymään englanniksi jotakin. Yhtäkkiä kun mä mietin jotain kauppalistaa suomen kielellä tietenkin, niin yhtäkkiä pitää asennoitua olemaan englantilainen. Yes, you can go there. Turn around and... Tähän mä päivittäin ihan englanninkielisiä somekanavia ja tämmösiä ihan sujuvasti kuuntelen. Ja se on ihan sama kuin suomeksi vai englanniksi, mutta sitten se on jännä juttu, jos joku ulkomaalainen tulee kysymään neuvoa vaikka kadulla, että missä on vaikka... Enää ei ole Anttila eikä Seppälä olemassa. Äkkiä se tilanne, niin sitä menee vähän niin kuin niin. Kyllä mä ajattelin, että vaikka ei vanha koira lopuisia temppuja opikkaan, niin tai sanontaa on niin. Niin. Kyllä mä ajattelin aloittaa saksan opiskelua. Meinaako? Kyllä se helpottaa sitten olemista siellä. Ikä ei ole este. Vaikka se on hidaste. Niin, itse asiassa se on hidaste, koska aivotoiminta hidastuu, kroppa hidastuu. Se nyt on aidut ja sitten tulee kaikenlaisia sairauksia. Pitää ajatellakin, että se ei ole este. Niin. Missään tapauksessa este. Niin. Kyllähän aistit huononee, silmän näkö huononee ja kuulu huononee. Jääpöytä, mutta... Mäkin jotenkin nuorempana ajattelen, että ikä on jotenkin este. Eihän nyt tietysti iässä voi jotain tiettyä asiaa. Ei missään nimessä. Joo, korvien välillä opettelemme. Niitä pitäisi vielä moni vuotiaillakin kokeilla. Se päivä on aina päivänä tulee. Niin, yhä mä haluaisin oppia, niin se on, mä haluaisin, ja toteutankin sen, että kitaran soitto. Ah, nyt ollaan rönnissä. Se on rönnin tanssilavat tässä näin vaan. Joo. Onkohan siellä tansseissakin? Onko se ihan jotain lavatanssia? Joo, lavatanssia. Aha. Tässä on rönnin lava. Joo. Joo. Onko lavatanssissa munkkeja tarjolla? Kaiken näköisiä munkkeja, riippuu vähän mitä munkkeja on hakemassa. If you know what I mean. Mä en nyt pääse tästä munkkihommasta mitenkään. Paljon saatu kalaa tästä? Ai joo, minkälaista kalaa täältä tulee? Kuhaa ja haukkia. Joo. Taimeita tulee tuolta selältä. Joo. Voi että nyt olisi ihana kuule semmoista niinku paistettua kalaa. Se kunnon valurautapannulla ja voissa paistettua. Aika, suolaa joo. Oikein. Niin. Veri suolaa siinä. Niinpä. Tämä on muuten sitten aika mielenkiintoisessa kunnossa tämä tie. On. Saas nähdä. Nyt ollaan kinttupolulla. Kaikkien kinttujen kinttupolulla. Sitten on syvät tommoset ojat, että jos tää lähtee valumaan, niin me mennään aika syvälle tuolla. Tuolla on peuroja tuolla tiellä. No oikein, kato, toi miten paljon. Pysähdytkö sä hetkeksi, niin mä saan. Nyt löydettiin kyllä. Toivottavasti ne ei lähde pakoon. Mitä Rutti, siellä on? Siellä on hirveesti peuroja. Kato, tuo. Ei siellä, tuo. Kattele ihan väärään suuntaan. Niin. Eikö ihania? Toivottavasti toi ei ammu noita tuon auton. Ei autosta saa ampua. Että. Mä epäilen, että Ruutilla on kyllä tuo näkö aika huono. Välillä se on ihan pitun tarkka sen näkeä. Välillä se on niin valikoiva, että... Niin. Mä uskon, että se on ihan huippunäköistä, vaan ei välillä kiinnostunut. Niin. Se voi olla jo. Me ollaan ihan innossa jostain niin. Peuroista, niin se on sillä lailla, että ihan sama. Hei, on noita nähty ennen. Mä oon aimeisyys, se on sun para. Mieletön kartano on tossa, ei nyt pitti kenenkään pihoja kuvata, mutta... Ai että kyllä täällä sielu lepäis. Miks mulla narisee ääni? Tää on sukua Kimi Räikkösen. Niin, tai sitten tämä Miley Cyrus. Anyways. Onko sä nähnyt sen haastattelun? No. Joo. Sillä on se todettu se äänen rapistumistauti.
yhtään vanha se Maili, kun se on 30. Niin, se laulaa ja sitten se on näytelijä, mutta siis se on vaan ääni kuule ottanut vähän osumaan. No niin, mutta hänellä on syy. Mulla ei oo. Mun ei pitäisi narisuttaa. Kaikki sä vaan puhut liikaa. Pitäisikö sun olla välillä vittu hiljaa? Mutta oon mä välillä hiljaa. Tarpeeksi. Vähän riippuu seurasta. Mä voin olla tosi hiljaakin. Mä en välttämättä sano sanaakaan, jos on semmonen tilanne. No niin, tiet vaan huononee, mutta aika lähellä aletaan ainakin, miten lähellä me aletaan olemaan. Että... Aika lähellä. Tuolla on tuommoista vähän saloa. Onko tuo salomaisema? Mä en tiedä. En minäkään tiedä, se vaan tuli jostakin se sana. Tää on just sen näköistä se joutuu, niin kuin täällä voisi olla karhuja ja susia ja hirviä. Täällä on niitä. Niin, mutta eikö karhut vielä voisi olla talviudelle? On edelleen talviudelle. Niin, se olisi kauhean tehty, että ne tulisi vastaan nyt, koska ne olisi aika nälkäisiä. Onks mulla on sut mukana, niin silloin riittää syötävää. Ja sä varmaan pysähtyisit vaan autolle ja antaisit sen tulla tuohon konepelille. Juu, ei tässä mitään hätää nyt ja nauraisit vaan. Niinhän mä antaisikin ja ottaisin kauheasti valokuvia. Joo. Mä juoksisin jo. En mä lähtisin. Minkä sä nyt? Eikö ole vähän tyhmää lähteä autosta pihalle? Totta. Totta. Ei kannata lähteä juoksemaan. Niin. Tää on vaan parempi istua siinä nätisti ja antaa sen mesota tuossa ulkopuolella. Se nyt ei harvemmin saa kahvoilla oveen auki. Ajatella, jos se olisi niin fiksu, että se avaisi vaan niin kuin ottaisi kynnellä sitä kahvasta kiinni ja nostaisi. Sitten auto voi laittaa lukkoon. Ei voi, sillähän se ei voi mitään. Ei. Vaikka se olisi fiksu. Sitten jos siellä on avaimet, niin se on liian fiksu. Totta. Sitten ei enää mitään tehtävä. Ei niin, sitten on. Se oli siitä. Se oli siitä. Niin. Kökkelitie. Ai nyt, joo. Tää on pitkä ja kivinen tie, tämä Nunnantie. Niin kuin huomaatte. Täällä pitäisi olla renkaassa semmoset ketjut. Voi olla vähän liukasta. Tässä on luontopolku, 2,6 kilsaa ja Nunnan laavulle on 100 metriä. Ai, tässä on tommoset ulkovessat, vai mikä tää on? Eiku joku varasto? Mitä? Jääkautta, niin, aivan enpä kyllä menisi enää jäälle, kun näyttää olevan vähän... Niinku tämän kaltaista. Meinaako? Onpa kiva polku tehty tänne. On tänne matkaa vähemmän kuin 100 metriä. Ehkä 50, jos se tässä on. Onks tää nyt tää Nunnan laavu? Tuo on toinen laavu. Aha. Tuo on Nunnan kirkko. Siellä voitaisiin joskus kesällä tulla käymään ja tehdä tää lenkki. Joo. Koko lenkki. 2,6 kilsa. Tuo on se saari, missä on se Daavidin tähti. Aha. Eräpyhän laavu on 700 metrin päässä ja tää on varmaan se Nunnan laavu. Niin tossa on niinku tolla tavalla toi. Tommonen rakennelma. Mä melkein lähtisin kuule käymään tuon Nunnan laavu. Ei oo Eräpyhän laavu. No mennään Eräpyhän laavulle. Ei. Kyllä taas uni tulee hyvin koiralle, kun päästään kotiin. Vau, mitä metsää. Upeen näköistä. Eräpyhä laavu on tuolla nyt 200 metriä vielä. Se on se Nunnan kirkko. Mä oon ton jään kautta helpompi kulkea. Mä en tiedä, täytyy kokeilla paljon ton jää. No et varmasti mene kokeilemaan. Meinaatko mennä kokeilemaan? Joo. Joku pelastuspuuhin tässä. Perillä ollaan. Tää on hieno paikka. Isoja kiviä. Varmaan kesälläkin tosi hieno paikka. Mutta voikohan täällä olla kuule paljon käärmeitä, kun täällä on niin... Häh? No niin, tämmönen tämä. Otetaan nopeasti kuva ennen kuin virta loppuu. Hieno on kyllä tämä. Vau. Siinä sitä kelpaa makkarat voi laittaa. Paketit nukkuu. Sulle vielä lisää makkarako. Niin, sinne voisi mennä vielä 10 makkaraa lisää. Kukahan muuta se söisi, että se sanoisi, että ei enempää. Pitäisikö joskus kokea, että laitan sen halkeen? Sitten se oksentaa. Niin, oksentaa ja halkeaa tulee huomioon.
Kuuliko sä, Rutti, me puhutaan susta. Lunnan kirkko. Siinä on semmonen röykki. 1500-500 ennen Kristusta. Pronssikautinen hautaröykki. Aika pitkään se on siinä ollut. Ja kyläläiset on uskoneet röykkiön sisältävän aarteen. Tai uskovat. Röykkiö avattiin, mutta aaretta ei löytynyt. Raunio jää levälleen 100 vuodeksi, kunnes sen vuonna 66 tohtori Helmer Salmon antamien ohjeiden mukaisesti korjattiin talkoon. Tämmönen tarina on Nunnan kirkolla. Ollaan täällä ihan korkealla. Sai kyllä kiivetä aikamoisen matkan, että päästiin tänne. Upea paikka. On todella upea paikka. No niin. Täällä sitten lähdetään kotiin päin. Hieno reissu. Käveltiin se 2,9 kilometriä se koko lenkki siellä. Se menee rinteen päälle ja rinnettä alas. Ja siellä on kai sitä varmaan ei pysty pienissä vuodeksi. Ja voi sanoa, joo. Hyvä reissu kyllä. Ja makkarat tuli paistettua. Ja toi söi 2 makkaraa. Ja mä söin 2. Niin sä söit 2 kanssa. Mä en syönyt edes kokonaista, kun ei maistunut hirveästi. Onko huonoa makkaraa vai huono paistaja? Eikö hyvä makkara, hyvä paistaja, mutta koronan jälkioireita varmaan tässä vielä. Sairastin tuossa jokin aika sitten. Koronan jälkioireet sairastit? Joo, kyllä juuri näin. Se on semmoinen uusi juttu. Voi pelkästään niin aloittaa suoraan jälkioireista, niin, kun niin, saa tarvitse. Niin, ei tarvitse mennä koronaan.